Työturvallisuusasioista oikeastaan ekana tulee mieleen kaikki tämmöiset liikenteessä tapahtuvat vaaratilanteet, mitä voi sattua vaikka eläinten tai keliolosuhteiden takia, mutta totta kai myös sivullisten työmaa ohitse ajavien henkilöiden toimesta. Esimerkiksi viime vuonnakin on läheitä piti tilanteita ollut, missä rekka ajanut lähestulkoon rajoitinta vasten työmaa-alueen lävite, vaikka ollut toinen kaista suljettuna ja nopeusrajoitus vaan se 50. Aika hurja tilanne olla vaikka tien varressa kojin jatkoa tekemässä selkätielle päin. Tuulivoimahommissa oltiin ja vaihdettiin ohjainyksikköä, ohjelmisto ja palautettiin sähköt, niin löi suoraan 500 kilowatin moottorin suoraan verkkoon ja sieltä pikkusen löi rupesi tulemaan sulaa kuparia keskuksen oven läpi ja silloin oli metrin levyisessä ovessa kaksi meikäläisen kokoista miestä, niin aika liuhakkaasti tultiin kyllä ulos. Siinä ei tapahtunut vielä kellekään mitään, mutta kun pikkusen materiaalin vahinkoa tuli, että keskus meni uusiksi. Koen turvallisuussäännöt tärkeäksi, että siinä on hyvin tiivistetty tuommoiset pääaiheet. Ja tärkeimpänä siinä on työn keskeyttäminen, että itse kullakin on oikeus keskeyttää työnteko, jos tilanne sillä vaikuttaa. Kyllä turvallisuussäännöt on tärkeä. Se pitää tulla niin kuin sinne luontevaksi osaksi sitä jokapäiväistä keskustelua työmaasta ja työn tekemisestä, niin se täytyy saada sinne työryhmiinkin niin se keskustelu, että joku kun huomaa jotain, niin ottaa sen puheeksi ja sitä kautta sitä on yritetty terottaa tässä KNK:llakin. Läheltä piti tapaukset käydään läpi jo viikoittain. KNK:lla on pitkään panostettu turvalliseen tekemiseen. Tämän Tuisku-projektin myötä on alettu taas enempi panostamaan tuohon siihen, että turvallisuus pysyy jatkuvasti keskusteluissa. Ja sitten totta kai myös siihen, että asioita on pitkään tehty oikein, mutta niitä ei ole meillä kirjallisesti dokumentoitu, niin alettu siihen panostamaan. Työturvallisuudesta ei koskaan puhuta liikaa, eikä siihen liian paljon kiinnitetä huomiota. Se on niin tärkeä asia, että ei sitä pysty niinku korostamaan oikein. Odotan Tuisku-projektilta paljon, että se antaisi näihin töihin itse jokaiselle mahdollisuuden, että oli sitten tilaaja, edustaja, urakoitsijan työntekijä, aliurakoitsija tai vaikka sivullinen työmaa-alueen lähellä asuva henkilö, että jokainen pystyisi työmaa-alueella olla ja liikkua ilman, että mitään lähetepititilanteita tai varsinkaan havereita sattuisi ja jokainen pääsisi terveenä kotiin.